Tervetuloa Kalastajan kanavalle. Tässä jaksossa paneudumme kalastukseen liittyviin maksuihin. Kalastus on monin paikoin ja monin tavoin luvanvaraista toimintaa, ja sitä varten kalastajan tulee selvittää ja maksaa siihen omaan kalastustapansa liittyvä maksu. Käytetään termiä myös kalastuslupa. Tässä jaksossa kerrotaan teille myös siitä, mihin lupatuottoja kohdennetaan. Kalastonhoitomaksuhan käytännössä on tämmöinen maksu, mikä pitää maksaa, jos kalastaa muulla tavalla kuin onkimalla, pilkkimällä tai silakkalitkalla. Se oikeuttaa kalastamaan myöskin yhdellä vavalla, eli se käytännössä yhdistää entisen kalastuksen hoitomaksun ja läänikohtaisen viehekortin. Sitten myöskin kalastonhoitomaksu oikeuttaa kalastamaan Suomen talousvyöhykkeellä ja valtion yleisellä vesialueella meressä vapaa-ajan kalastusvälineillä. Jos valtion toimijoista ajattelee, niin Metsähallituksellahan erätarkastajat ja osittain eräpuolen virkamiehet myöskin tekee valvontaa, joka on käytännössä valtion alueella olevaa yleisen syytteen alaisia asioita katsotaan, mutta myöskin luvallisuuden valvontaa. Ja valtion muista toimijoista sitten taas ELY-keskus on varsinainen kalastuksen valvontaviranomainen, mikä hoitaa EU-kalastuksen valvontaa, mutta myöskin kansallista valvontaa osittain. Eli kalastonhoitomaksu jatkossa tarkoittaa sitä, että jos on alle 18-vuotias tai 65 vuotta täyttänyt, niin sitä ei tarvitse missään olosuhteessa ostaa. Ja jos on siltä väliltä, eli 18 vuotta täyttänyt, viiva 64-vuotias, mutta ei kuitenkaan 65 täyttänyt, ja kalastaa esimerkiksi verkolla tai usealla vavalla, niin silloin täytyy maksaa kalastonhoitomaksu alle. Suomessa kalastuslupajärjestelmän perustana yleiskalastusoikeudet. Ne antavat kaikille suomalaisille oikeuden kalastaa ilman maksua pilkillä ja ongilla, eli onkia ja pilkkiä. Me kutsutaan näitä myös niin kuin kalastuksen jokamiesoikeuksiksi. Tämän lisäksi meillä on maksullinen yleiskalastusoikeus, eli viehekalastusoikeus. Tämä koko kehitys alkoi 30 vuotta sitten, kun oli edellinen kalastuslain uudistus. Silloin tuli aluksi läänikohtainen pilkintäkortti vuonna 1983. Sitten 90-luvulla säädettiin ensin onginta ja pilkintä maksuttomiksi yleiskalastusoikeuksiksi, ja sitten vielä 1996 tuli läänikohtainen viehekortti. Näin edettiin, kunnes sitten tämän vuoden alusta, eli vuonna 2016, meille tulee uusi kalastuslaki, joka sitten vahvistaa tämän yleiskalastusoikeuksien järjestelmän ja parantaa viehekalastusta niin, että nyt voidaan sitten yhdellä kortilla kalastaa koko maassa. Uuden kalastuslain mukaisesti onginta on maksuton yleiskalastusoikeus. Ja uusi määritelmä tarkentaa sitä niin, että voit käyttää yhtä vapaa ja yhtä koukkua. Tässä on pieni muutos vanhaan järjestelmään. Ja sitten myöskin pilkintää, joka on toinen maksuton yleiskalastusoikeus, on tarkennettu niin, että voit käyttää vain yhtä vapaa ja yhtä pilkkiä. Näiden lisäksi vielä silakkalitkauksesta, jossa on useita koukkuja samassa siimassa, niin siitä tuli myös maksuton yleiskalastusoikeus. Yleiskalastusoikeudet lähes nykyisessä laajuudessa ollut voimassa 20 vuotta. Niiden aikana me ollaan nähty, että ne toimii hyvin. Ne antavat lapsille ja nuorille hyvin vapaan pääsyn kalavesille, kalastusharrastuksen pariin, kun ne koskevat koko maata. Se tarkoittaa sitä, että liikkuva kalastaja voi käyttää niitä kaikkialla. Ja sitten vielä tämä paljon puhuttu eläkeläisasia. Se, että ikäihmisillä on vapaa kalastusoikeus, niin sehän johtaa siihen, että kalastus jatkuu myöhempään. Ja me kaikki tiedetään, että kalastuksella on erinomaisen suuria myönteisiä vaikutuksia sekä fyysiseen että henkiseen terveyteen. Yleiskalastusoikeusjärjestelmä tässä mielessä on järkevä investointi myös niin kuin lainsäätäjältä. Se tuottaa yhteiskunnalle. Siinä ei menetetä mitään.
Meillä kalaston hoitojärjestelmä perustuu siihen, että kalastajat itse maksavat osaan syntyvistä kuluista kalastonhoitomaksuina. Ja niitä käytetään muun muassa sitten myös kalastajien itsensä neuvontaan ja kalastusmahdollisuuksien parantamiseen. Suomen Vapaa-ajan kalastajien keskusjärjestö vuosittain opastaa tuommoisen 35-40 000 koululaista joka vuosi kalastamaan, eli yli puolet ikäluokasta. Siihen me saadaan kalastonhoitomaksuvaroja. Ne tuotetaan vuodessa tai jaetaan vuodessa tuollaiset 230-240 000 esitettä. Paljon paperia, mutta myös paljon tietoa, eli me käytetään näitä kalastonhoitomaksuvaroja varoja erilaisen esitteiden, oppaiden ja vastaavien tekemiseen, jossa opastetaan kalastamaan, opastetaan käsittelemään kalaa, opastetaan toimimaan niin, että kalakannat pysyy kunnossa ja myöskin niin, että kalavesillä otetaan huomioon ne muut vesillä liikkujat. Eli hyvin suuri osa siitä rahasta, mikä meille tulee kalastonhoitomaksuvaroista, niin käytetään siihen, että Suomessa olisi parempi kalastus myös tätä kautta. Et kalastusluvista kertyneet varat kyllä palautuu jotakuinkin suoraan kalavesiin. Kalatalousalueelle tehdään käyttö- ja hoitosuunnitelma, jossa usein on yleisosio ja sitten hieman tarkempia erityisosioita muihin suunnitelmiin. Näitä voi olla, niin kuin ennen aikaan oli istutukset, nykyään on paljon tullut mukaan myös kunnostuksia. Ja miten luvista kerrotaan, miten niistä viestitään, mahdolliset tutkimusjutut, mitä tehdään alueella, nämä kaikki kuuluu niihin. Miksei myöskin sitten yhtä lailla kalastuksen valvontasuunnitelma on yksi tärkeä erityisalue. Kalastusluvilla rahoitetaan myös kalastuksen valvojien koulutusta. Ja Kalatalouden keskusliitto on järjestänyt useamman vuoden ajan näitä koulutuksia. On koulutettu kaiken kaikkiaan noin 3000 kalastuksen valvojaa. Ja kun nämä kalastuksen valvojat on käynyt koulutuksen, ne on valmiita kalastuksen valvojien kokeeseen, joka on ELY-keskuksen valvoma ja järjestämä koe. Ja kalastuksen valvoja, kun hän läpäisee tämän kokeen, hän saa kalastuksen valvoja kortin ja on tätä myöten niin kuin laillisesti mahdollista hänen alkaa valvomaan. Sen lisäksi kalastuksen valvoja tarvii vesialueen omistajan valtuutuksen, valtakirjan sille, että hän saa valvoa kyseisellä vesialueella. Eli kun kalastuksen valvojalla on ELY-keskuksen lupa ja vesialueen omistajan valtuutus, niin hän on valmis valvomaan kalastusta alueella.